pohjaton. Se kätkee suuret unelmat ja vihan lemmen maailmat. Riemujen rikkaus ja surujen summa, onnekas rakkaus ja tuskakin tumma. Syömmehen pienehen mahtua voi, onnea iloa voi. Aatosta jaloa ja alhaista mieltä, tunteen paloa ja kylmyyttä sieltä. Syömmestä pienestä löytyä voi, kaiken min kohtalo toi. Se on kyllä totta, että paljon eri tunteita mahtuu ihmiselämään, ja vaikka yhteenkin päivään. Kyllä se lapsillakin on, että pienessähän, pieni sylähän se on, mutta kyllä sinne mahtuu paljon, ja sitten kun aikuisessa kasvaa, niin on iso sydän sinne. No ei se iso, se on nyrkin kokoinen mun sydän ilmeisesti. Ai joo, onko se sen kokoinen, kun syntyy? Ei kun siis aikuisella. Onko? Se on sen verran pieni. Niin pieni ihmissydän on, niin avara ja pohjaton. Se kätkee suuret unelmat ja ihan lennen maailmat. Riemujen rakkaus ja surujen summa, onnekas rakkaus ja tuskakin tumma. Syömmehen pienehen mahtua voi, onnea iloa oi. Aatosta jaloa ja alhaista mieltä, tunteiden paloa ja kylmyyttä sieltä. Syömmestä pienestä löytyä voi, kaiken niin kohtalo toi. Onko sulla minkä kokoinen sydän? Mulla on vähän pienempi kuin sulla on, ilmeisesti. Niin. Onhan mä vähän pienempi ihminenkin kuin sinä. Ei tarvitse niin iso olla, mutta sulla on kyllä siellä pienessä sydämessä, sulla on kyllä niin paljon kaikkea, että se on kyllä. Mutta tämän, vaikka tämä on, mutta se on semmoinen löllötäämpi sydän. Tämä ei pysy mitään täällä. Ei ole kuule totta ollenkaan. Sun sydämessä on iloisuutta ja siellä on ylpeyttä meitä sun perhettä kohtaan ja siellä on paljon rakkautta. Ja sitten sinne mahtuu myös muita tunteita, niin kuin tänä aamuna siellä oli vähän pahaa mieltäkin. Ja sitten mun pienessä sydämessä on paljon kaikkia suuria unelmia, no niin kuin tuossa laulussakin sanottiin. Onko se totta, että käsi, tämä se nyrkki, on ilmeisesti nyrkin kokoinen. No kyllä, sitten aika iso sydän minulla onkaan. Kyllä. No niin. Mutta ei hajoteta sydäntä. Ei. Eikä nyrkkiäkään. Eikä nyrkkiäkään. Se olisi vähän toispuoleinen, jos oikein kätinen ja vielä tulisi jotakin vikaa siihen. Niin. Niin sitten se loppuu ihan kerrasta kaikki. Kyllä, ei kannata. Ei hajottamaan ruveta nyrkkiä. Ei. Mitäs sitten, jos on vasen käti? Samankokoiset ne on. Ainakin kyllä. Suurin piirtein. Mutta onko sillä, ei ole sillä perää, että tosiaan, jos on iso ihminen, niin sillä on isompi sydän. Voihan se olla. Kaipa se on. Ainakin kun ajattelet, että pitäähän se enemmän verta pumpata Niin, näin on. Kyllä mä luulen, mutta ei se välttämättä tarkoita, että sulla on isompia tunteita tai enemmän rakkautta antaa. Että se ei varmaan ole mitenkään tekemisissä sen kanssa. Ei ole. Se vaan tarkoittaa, että se ei ole semmoisia edes oikein kerinnykään syventyä siihen semmoiseen. No joo, en minäkään. Mutta mä tiedän sen, että sä olet iso sydäminen ihminen, eikä ole ollenkaan löysä sydän. Se oli ihan hassu juttu. No sotti ihan niitä hassujakin juttuja olla sitten seassa siinä, jos on jotakin hyviäkin. Kyllä. Sun sydämessä on myös huumoria. Sieltäkö se pulppuaa sitten täältä näin? Kaippa! Täältä puolelta. Siltä puolelta ilmeisesti. Joo. Kyllä, mä oon sitä mieltä. Kaikki hyvät tunteet. No niin, se on ihan oikein.